Joo. Olemme taas saaneet toimitukseemme sähkeen tallinnalaiselta autopurkaamolta nimeltään Mersuste Säröks. No joo, en kommentoi. Selkähän se muuten on se mun 74 Isutsukin, kun ei sitä ole kotinurkilla näkynyt. Mitenköhän ne on saanut sen käyntiin, kun ei siinä ollut 10 vuoteen konetta. Se on mulla kaivonpumppuna. Voidaan sanoa, että on yli 100 heppanen kaivo. Joo, okei, no niin, asiaan taas. Ryhmä suomalaismiehiä oli lomamatkalla Virossa. He ottivat Tallinnan satamasta ladamerkkisen taksin. Hetken ajeltuaan he kysyivät kuskilta, eikö pääse kovempaa. Johon kuski vastasi, että kyllä vaan pääsee, mutta siinä tapauksessa täytyy auto jättää tähän. Tämä oli taas tätä kauraa. Lähden viettämään hyvin ansaittua viikonloppua. Ohranjyvässä on happy hours.